Noin, annetaan vielä aplodit meidän eläinorkesterille. Hienoja myöskin teille kaikille. Yksi hyvä uutinen vielä kaikille lapsille ja täällä paikalla oleville vanhemmille. Forssan kulttuuriaksel järjestää ilmaisen lastenkonsertin 27.8. tässä samassa paikassa Forssan torilla. Vieraksi tänne tulee silloin esiintymään Satu Sopasen tuttiorkesteri, olette kaikki lämpimästi tervetulleita katsomaan sitä. Täällä oli viime vuonna Herra Heinämäkeä ja Lato-orkesteria katsomassa niin 1000 lasta ja lastenmielistä ja nyt toivotaan vähintään saman verran porukkaa. Eli 27.8. tervetuloa silloin koko porukka tänne Forssan torille. Kiitos.